Tänään tulimme maistamaan Mex-Menin nachos, tacos ja burritos. Katsotaan, onko näitä bangereita vai ei. Tilataan meidän ruokaa. Katsotaan, mitä syömme tänään. Minä mietin, että Mex Beef. Mä kuulin, se on bangeri. On. Se on yksi Mex Beef. Joo. Sitten Haluaisit sä tuollaisen tacon tai nachon vielä? Sä oot tehnyt muuten sen nacho beefillä. niin, se on, Kokeile meitä. yes, maistetaan niiden, mitä se on, beef grande, onko Yes. se? Yes, niiden beef grande, katsotaan miten se on. Se on yksi beef grande, Joo. yksi Mex Beef ja sä voit tehdä mulle semmonen tulinen kanatako yksi. Alright. Nyt sinä aloitat tekemään, minä menen pöydälle istumaan. Tässä on nyt kanatakoja. Salussa tulisella kastikella. Laitatte sulle vähän lisukkeena nachoja, salsa, lime ja oma tehty guacamole. Ja tässä meidän tulisin kastike. Verrattuna niinku muihin tulisin kastike ei ole niin tulista, mutta se on suomalainen versio. Se maistuu tosi hyvältä. En tiedä tykkäätkö se korianterista, mutta tässä on vähän korianteriakin sulla vähän päällä. Ja takossa eri makuja. Siinä on monta niinku tuotetta. Salatia, punakaalia, limeriisiä, papuja, tuore guacamole, salsa. Hyvä ruoka. Ihan mitä vaan tää Kaikki on sisällä. tässä. Kiitoksia. Kiitos. Kato. Kato. Laitetaan pimeä. Op. Ja maistetaan nyt. Tosi hyvä. Se on miten pitäisi olla mun mielestä. Ja usko minua, tässä on riittävästi tulista myös. Tosi paljon lihaa, tosi paljon kaikki mun mielestä. Kyllä suu on liian täynnä. Ei vähän, liian täynnä. Mitä toi on? Tässä on sulla tämmönen mini grande hädänlihalla. Me tehdään tää liha itse. 7 tuntia hautetetaan. Se on oikeesti niin bangeri, niin kuin sä aina sanoit. Tää on sulla suussa. Anna mä tsekkaan. Ole hyvä. Ja lam. Sitten siinä on tuolla guacamole, crème fraichea, maissia, crème fraîchen päällä vielä juustokelmakastike, papuja, täynnä proteiinia. Maista tämä. Jatkera. Katsotaan miten tämä maistaa, mutta ensin minä syön tämä. Oh my gosh. Olen enemmän naudanliha-ihminen, mutta kyllä tämä bangeri. Tämä on chipotle-kastikke. Se on riittävästi tullista. Ei ole niin vahva, ei ole niin vähän. Ihan riittävästi. Tuli paljon asiakkaita samaan aikaan. Oli bangeri, 5/5, helposti, spruna tai lime. Meidän nacho bowl, mini bowl. Tää on Jos sinäkin olet liha-ihminen, naudanliha-ihminen, suosittelen kovasti tämä. Tämä on uusi tahti oikeasti. Tässä on uusi taso. Tämä aivan bangeri. Voin syödä joka päivä. Se ei ole niin vahva tiessä, se on ihan helppo syödä. Semmonen tuore tuntuu liha. Nämä lihat, kaikki melkein valmistettu tässä ravintolassa. Liha-aineet,
salaatit. Vain mun mielestä tää nachot tulee varmasti valmiina. Mutta muut, guacamole, crème fraîche myös ei ole valmistettu tässä, mutta guacamole ja muut liha ja salaatti kaikki valmistettu tässä kaverit. Ei mitään valmis ostettu. Eli se tarkoittaa joka päivä hyvää ruokaa. Tää on liian bangeri. Suosittelen kovasti tämä myös. Mutta minun voitto tällä hetkellä tämä. Tämä oli pikkuisen enemmän tulinen. Mutta jos et sinä tykkää tulista, sä voit sanoa, että minä en halua tulista ruokaa. Sinä saat ihan eri kastikkeilla myös. Tässä on monta erilaista kastikkeita. Minä teen parempi nacho. Pahoillani, mutta se on mitä se on. Se on mitä se on. Mutta tässä nachossa tämä liha on pääasia, koska se kestää 6 tuntia valmistaa. Se on vaikea valmistaa tämä liha, pullet liha. Sen takia tämä nacho voittaa, mutta minulla on juusto ja kaikki, sen takia vähän erilaista nacho mulla on. So, tämä on toinen level, minulla on toinen level nacho. Oh my gosh. Tulista kato, nenä valuu. Tämä on myös 5/5. Usko minua. Ei se loppu. Mä en usko, että mä syön kokonaan. Koska mulla on vielä yksi ruoka tulossa. Minun pitäisi syödä sitä myös. Meidän eniten myyty ruoka on burrito. Sama. Tossa on noin 500 grammaa. 500 grammaa liha. Ei, vaan Kokonaisuus. Okei. Et siinä on lisukkeita, taas guacamole tuoreena ja meidän spesiaali chili mayonnaise. Tää on tosi suosittu. So, eniten myynti on burrito. Kyllä. Löytyy kana-burrito, Beef burrito ja vegaani ja sit halloumi. halloumi. Kuulitte, vegaani löytyy, kana löytyy ja ihan halloumi löytyy. Ja eniten myynti, burrito, mulla on tässä beef. Mä oon beef-henkilö, mä sanoin teille jo. Ja jokainen annos tulee näin, että tässä on tämmönen nacho ja kastikke. Joka annoksen kanssa tulee näitä. Maistetaan taas. Ota. Tämä oli ensimmäinen baitti. Viisi kautta 5. Helposti. Sen takia tämä liha on tosi hyvä tuntuu suussa. Se on niin pehmeä. Oikeesti. Ja sisä on näin. Katsotaan tämä chili mayo. Sisällä on myös, mutta mä haluaisin extra. Guacamole. Chili mayo. Nämä on kastikkeet. Täällä on oma kastikkeita. Mexmenin omaa kastikkeita. Oh my gosh. Tämä chili kastikkeet, chili mayo. Se miten pitäisi olla. Ennen olen syönyt kana burrito. Se oli hyvä. Se oli bangeri. Tämä on naudan liha beef burrito. Tämäkin on ihan 5/5. Kastikkeet kaikki on sopivasti sisällä. Näette. Ja tämä annos on riittävästi yhdelle henkilölle helposti. Suosittelen kovasti. Mexmen ravintola on bangeri oikeesti. Tää on kallio, mutta löytyy 4 eri paikassa mun mielestä, jos en muista väärin. So voitte mennä kumpi haluat, sama reseptit, sama menu, kaikki on samanlaisia, ei mitään erikoista. Kiitos katsoitte. Jos haluatte tällaista videoita, kommentoi alas kumpi mä katson seuraavaksi. Oletko sinäkin alkainen?
Bängala. Mitä sinä syöt? Onko tämä sinun oma Lempiburrito. lempiburrito? Yrittäjäspecial. Yrittäjäspecial. No niin, siellä on yrittäjäspecial myös, eiks niin? Joo. Bängala. Me ollaan Googlen mukaan paras Suomen burrito-ravintola. Sen takia tulin tänne kuvaamaan. Tämä on mun toinen kerta. Sen takia haluaisin tulla uudelleen, koska tässä on vaihtoehtoja on paljon. Eikä ole viimeinenkään. Totta kai, totta kai. Tulevaisuudessa tekemään smash taco burgereita. Smash taco burgeri. Kuuletteko? Bangeri tulossa, kato. Ja myös seuraavaksi video UFO. UFO-burgeria. UFO-burgeri teemme seuraavaksi video. Se odottaa sitä. Se tulee myös bangeriksi. Tämä oli meidän ensimmäinen kollabi. Mutta se jatkaa, ei ole viimeinen. Ja muista sinä, kommentoi alas, jos sulla on joku toinen ravintolan oma Mielessä. mielessä. Mä voin mennä sinne myös tsekkaamaan. Bangamaan. Bangeri!